Osaako ne idiotit lähteä oikeaan aikaan? No niin, ketkä nyt on jatkossa? Vielä odotetaan idiotit ja parkaappi. Kimmo, älä! Onneksi on nää lasit, ettei häikäse liikaa. Valmista! Joo, ihan valmis. Paikoillenne! Valmiit! Nyt! Pysähdy! Mutta tuoppi ei kaatunut! Ei! Tyylikäs suoritus! Tää niinku ammattilaisen erottaa heti! Hienoa! Hyvä kielä, hyvä kielä. Finaalissa on siis Teo, Aki ja parkaappi kyllä. Hippitiimi ja Teo ja Aki, nyt on finaali. Nyt on sitten tiukkaa. Okei, bronssikisa meni jatkoon. Bronssikisa ensin, bronssikisa idiootit vastaan. Jumbo-finaali! Jumbo-finaali! Joo. Okei, we have Jääskeläisen tiimi ja idiootit. Eikö nyt voida jumbo-finaalissa olla? Tää on tää Jumbo-finaali. Okei. Miten sun päättää se, että nyt tän on niinku seuraava voittaa äsken voittaja me. Teillä on idiootit teitä vastaan. Okay, on the right side we have the idiot going here. Come on. On the left side we have Moses from Tampere. Valmista! Hei vaan taaksepäin, hei. Lähtee lähemmin, Valmis! Paikoillenne! Valmiit! Nyt! Amo! Hyvä Harri! Tampere pois! Se alkoi rupea kopioimaan taktiikkaa, niin tää nähdään. Aivan sekava jäänyt. Ei ollut. Oli. Jaapee! Hyvä Jaapee! Se on superfinaali. Hippi parkaappi-joukkue vastaan Aki ja Teo joku joukkue. Hippi, näytä niille! Te ootte kolmansia. Te ootte kolmansia. Olette pronssilla. Meillähän on pudotuskilpailu vielä, meillä on semifinaali. Ei, kyllä tää nyt lähtee finaalilähtösorjaan. Ylituomari päätti, tää on finaali, nyt tulee. Te hävisitte, te ootte pronssilla. Me hävittiin. Nyt lähtee niinku pronssimatsi. Joo. Kilpailu yhdessä. Ei. Vaan nyt on kultafinaali. Ei, voi olla finaali. Kyllä, te hävisitte, te ootte pronssilla. Ollaan rakennettu, te oli helvetin puoliin sohpäivää täällä. Tää nyt voi mennä näin. Voi se mennä, te hävisitte. Se on nyt siinä. Ai tuu tänne ennen. Hipit! Onko hipeillä hyvä meininki? Aino et se tappu. Meillä on aina hyvä meininki. Ai, Aalto! Ei vielä! Valmista! Paikoillenne!
Valmiit! Nyt! Oliko tasa? Uusi finaali! Se oli tasa. On niin kivo, ettei me haluta voittaa, me halutaan vaan voittaa. Tää on niin kivo. Se oli oikeesti aivan. Oli aika tiukka, en pysty mäkin. Joo, radat toisinpäin. Mennäänkö tuonne ylös? On valmis! Paikoillenne! Valmiit! Nyt! Ai! Easy Riders! Hipit voittaa Park Cupi! Onneksi tää on meille niin tuttua tää voittaminen. Kiitos. Tehdään se Cupen finaali käy vielä. Kaikki 3 kerralla. Kyllä. Nyt meni jännissä. Tää oli hyvä. Ei ollut Vielä mikään yksi lasku, läpihuuto. kaikki 3 kerralla. Täällä oli sandrikko. Taaspo. Easy Riders. Joo, Joo, hei, se veti jo hei! Tossa kyllä täytyy antaa penaltiksi, on tehty joka kerta se sama juttu. Uusi lasku, otetaan, me vaaditaan uusi lasku. Vaikka meillä on leveä. Tähän pitää nyt ensin ymmärtää, että tää on tämmönen kansainvälinen. Suomessahan niin kaikki pitää olla jämptisti niin kuin valtio määrää. Pieniä harvoita alueita. Mitä nyt tapahtuu? Mikä Mitä nyt tapahtuu? Tuomaripeliä. Joka helvetin lasku. Meillä on ominaisuus. Kaikki Muutkin oli ihan hyviä, meidän joukkue voitti. Hyvä meidän joukkue! Sisä mennyt. Kuka on voittaja? Kaappi, hipit. Täällä. And the winner is Park Cupi! The first ever Barstool race in Finland! Tulee! And the winner is here! Jos me teemme oikein mitään, niin meidän hylätään sen takia, että laskee vielä palataan. Kyllä. joka kerta. Ylittäisi, te olette voittajia. Mä voidaan tätä terapia. Mä en ymmärtänyt ylipäätään sitä, että Meillä on täällä videonauhaa, voi tarkistaa. Jos näin radat tehdään jollain vittu prinotin tapparilla, mä en ikinä enää muista. hei, nyt on tämmönen niinku voittajien lasku. Nyt on voittajien lasku. Kaikki on voittajia. Nyt ehkä kannattaisi tulla sieltä keskeltä pois. Tää on pikku vinkki. Oikeesti pelottaa. Ei se Aki niin väliä, kyllä ne sitä tulee. Onko siellä valmista? Paikoillenne! Valmiit! Nyt! Mä lähden siitä. Kalja pysy kädessä! Aina se pysyy pisteessä!
Tuliko alla? Jos te haluatte voittaa siellä terassilla, niin tää on se väline. Se lähti